Kyllä se muuten nyt näyttää siltä, että nyt ollaan Islannissa. Ei katsottu edes mitään passia. Joo vain. Aika makea. Näytti, että tossa kestää ihan sikakauan, mutta ei sinne mennyt joku reilu puoli tuntia odotellessa. Tuo kaveri lähti heti kikserillä vetää ihan täysin, sillä oli varmaan kiire jonne. Voi herranen aika on takaa. Mielettömän näköistä. Pitääpä muuten pysähtyä vähän säkää laittaa noin passit muut ja vähän takkia ja hanskaa. Lenk 14 KM Höjd 655. Pitääköhän toi ottaa toi luistoista kokonaan pois päältä, se on kyllä ihan perseestä. Hakkaa kokoon. Ei oikein niinku oo vielä tatsia tähän kaaren ajoon. Vittu häijyt laukut, missä on niin paljon painoa tuolla korkealla, niin tää ei oikein luota tuohon pitoon. Ja sitten keulakin, niin mä en tiedä. Ehkä se on vaan toi kuullakin vielä tämmöstä. Ehkä se tästä lähtee, mutta aika jyrkkä mäki. Wow. Aika hienon näköistä. No joo, kyllä tänne pitää lähteä nyt.
tie yläpuolella. Ja sitten olisi alaspäin samat. Voi herranen aika. Wow. Nyt jos ei olisi näitä laukkuja, niin tässä olisi taas paljon mukavampia ajatella. On liikaa tuota tavaraa mukana, mutta hei, siellä on Motskarillakin. Oho, täällä on muuten irto. Vuokrat, tämäkin on vähän varovaisen. Tämä naurjastoi ja se Rossi. Wow. Jostain toi niinku tihuttaa vettä. Mä oon nyt koetellut vähän ehkä tuuriakin. En ole laittanut vielä noita sadevarusteita päälle. Ehkä ne on nyt laitettava. Aikamoinen mesta. Joo, kyllä se piti laittaa sadekamat päälle. Täällä just sen verran tipottelee, että tässä sais vielä 6-9 kilometriä matkaa tonne, mihin ajattelin laittaa leirin pystyyn, niin kyllä siinä olisi kastunut. Ja sitten ei olisi enää kyllä hirveän kiva. Täällä pitää tehdä tälle telineelle jotain, tää on ihan mennyt koko ajan vaan huono. Joo, Husavik 54. Se ei huomiselle mikkilautalle mikään ajamatka. Jarkkele. Kärsmunta vilkaisee monesti täällä nää kaupat auki. Queen Pudin. Supermarket.
22 on toi rafla. Mikä onkin ihan hyvä. Bjark. Katsotaan, saataisiko me tänne. Joo. On kasi vaan semmonen juttu, tonne ei varmaan saakaan viedä prätkää. Toinen päivä Islannissa alkoi vähän sateisissa merkeissä ja vähän viileämpikin kuin eilen. Ei varmaan, oliko 7-8 astetta lämmin. Mä otin tosta 8 yöksi eilen leiripaikan. Mä ajattelin, että tänään ei ajeta mihinkään pidemmälle, kun eilen tuli kumminkin yli 300 kilsaa ajettu. Niin otetaan tässä rennosti. Tässä on nyt vähän jotain nähtävyyksiä. Mennään ekaksi tuohon Dimmu Borgirille käymään ja se on ilmeisesti toi tuolla. Ja illalla vois mennä sit, tossa on semmonen kuumalähdetyyppinen kylpylä. Mä laitoin nyt ihan kevennetyt, en laittanut mitään kunnon ajovarusteita. Tän sadeasun laitoin noitten siviilivaatteiden päälle, niin ajellaan ihan iisisti tänään. Kyllä eilen kieltämättä aika rankalta tuntui toi. Varsinkin loppuosan matkasta, kun alkoi olla vähän viileä. Makupussi olisi voinut olla pikkasen lämpöisen. Pitää katsoa, jos ensi yöksi laittaisi ihan vaikka kerrasto alle. Sitten se voisi olla ihan jees. Tosi ensi yönä on vielä taas vähän astetta kylmempi taas. Mutta eiköhän se jollain selviä. Fairfjall, ei se ollut vissiin toikaan. Se oli mun mielestä Dimmu Borgir. Kaipa se tästä jossain kohtaa tulee sitten eteen. Täällä on aika paljon muitakin turisteja, mutta bussilasteillahan ne tuohon parkkikselle niitä toi. Mutta ei tää nyt niin paha tää keli ollutkaan, niin kävellään nyt pari kilsa lenkki täällä. Täällä piti olla vissiin joku semmonen luola, mikä oli vissiin Game of Thronesista. Ihan kuin olisin lukenut äsken netistä. Mennään kattoo. Tää on nyt Kirkia. Se on nyt semmonen juttu, että mun pitää tätä muistikorttia näköjään kohta tyhjentää. Mä aina 35 minuuttia jäljellä. Mä voin sieltä alkupäästä varmaan poistella. On kyllä aika hienon näköistä. Tää on tämmönen tän jälkeen on muuten nää kengänsuojat ihan mudas. Tuolla on semmonen kiva mutakylpy. Tässä muuten haisee. On se lämmin. Näitä olisi vielä muutama lisää tässä ihan lähistöllä.
Joo, niin tässä ei voi uida. En kyllä olisi välttämättä mennytkään. Tuolla oli mun mielestä se Earth Lagoon. Se oli 8:30, oli vähän halvempi hinta. Päivällä se oli vähän törkeä kallis. Olisiko 80? Ja illalla sitten 55. Sen voisi tietysti ehkä puukata hyvissä ajoin, nyt ei oo. Itse asiassa vois käydä tuolla leirissä vähän putsaa näitä kamoja. Ja verran, joo. Sitten niin, tuolla on se yksi kraateri. Jaksaskaan sinne kävellä ylös, se näytti aika pitkältä matkalta. Ehkä se on käytävä katsoa kuitenkin. Eipä tässä muutakaan tekemistä nyt oikein ole vielä. Kello on jotain 1, 2. Piti tossa ottaa pienet tirsat ja lämmitellä makupussissa, kun tuli pikkasen pilu tossa. Etin kupposen kahvia ja lähdin tässä nyt vielä iltakäppäilylle. Pari tunnin päästä on se Earth Lagoon Hot Spring juttu tuolla noin. Tää on ehkä ihan ok, niin käy kattoo tätä kraateria. Tai siis feikkikraateria. Lähtee tuonne parkkiin. Keli ei nyt oo juurikaan, mutta ripottelee vettä edelleen, mutta tuuli tuntuu jotenkin ehkä tulee enemmän tuolta pohjoisesta päin, että on vähän kylmä. Nyt käydään kattoo tää. Okei, on aikamoinen kraateri. Tuolla on siis leiri. Ei tässä ei kassa, voitais oikein puolella myös. Jyrkkämäki, mutta aika helppo. Tää maasta tää kuitenkin on. Tää on 3 kilsaa tää reitti tässä ylhäällä. Täällä on suoraan tästä läpi. Se alkaisikin olla jo aika varmaan mennä sinne Earth Lagooniin. No, lähdetään katsomaan mikälainen tuuli tulee. Toi näköjään kun muukin kävelee sitä ympäri. Toiselta puolelta saattaa näkyä jotain sitä niitä hajulähteitä. Niin. Mä luin tuolla edellisessä paikassa. Tämän paikan nimi on siis Verafellir. Ja toi ei ole mikään oikea kraateri, vaan se on muodostunut jotenkin silleen, että tuolta maan sisältä on tullut höyryä, mikä se magma on kuumentanut, ja sitten se on purkautunut silleen räjähdysmäisesti tänne pinnalle. Ja sitten se on heitellyt tähän ympäriltä kaiken maa-aineksen. Eli ei ole mikään varsinainen kraateri, vaan niin sanottu feikkikraateri. Nyt tiedätte tekis sen sitten. Olisikohan nyt tultu 3/3. Tää taitaa olla ehkä jo, olisiko tää korkea kohta? Tällä puolella on toista Dimmuborgir laavakenttää, missä kävi aamupäivällä. Tuolla taitaa itse asiassa kaukaisuudessa näkyä se Earth Lagoon, mihin mennään sitten seuraavaksi vähän kylpemään. Se onkin muuten tän jälkeen ihan hyvä. Tässä vaikka tuulee,
tässä silti vähän niinku soijaa pukkaa. Mulla on vähän ehkä liikaakin vaatetta päällä. Kävelääpäs tuolta nyt ympäri sitten. Puolivälis varmaan suunnilleen. Nyt ei ole enää ainakaan mitään korvia ylämäki. Hirveä puhuri oli tuolla korkeimmilla kohdilla. Taitakin olla silleen viisi, että se olikin se veerir, mikä niitä pahaisia kaasuja tuprutteli ilmoille, niin se taisikin olla itse asiassa. Joo, tuolla menee toi tie tonne. Sitä ei näykään täältä ylhäältä. Ja siis tuolla ei paista aurinko, vaikka siltä näyttää. Vaan eri väristä toi maasto. Toi tossa Dettifoss. Nyt on päivä 3 aamu. Leiri on laitettu kasaan. Aika kylmä pohjoisen puolen tuuli. Mutta tää tuli sen takia nyt mieleen, tää on ilmeisesti Euroopan suurin vesiputous vesimäärällä mitattu. Sveitsissä on kai jollain toisella tapaa isompi. Ja itse asiassa tolla puolella tätä vesiputousta niin on kuvattu se Prometheus-leffan alkukohtaus, missä se yksi arkkitehti jätetään tänne planeetalle syöstä tai juosta mustaa mömmöä ja sit se hajoaa koskee ilmeisesti sitten levittää DNA. Siinä oli aika samannäköinen kelikin itse asiassa siinä leffa-autossa. Niin, että jatketaan tonne suoraan pohjoiseen. Jos mä nyt en ole ihan väärässä, niin se Húsavík on siellä päin. Tai no, siis itse ainakin merenrantaa siellä päin. Tuolla näyttää nyt olevan vähän niin kirkkaampaa. Voin olla tietysti, että on ihan vääräskin, mutta lähdetään nyt kumminkin kokeilemaan, että josko siellä olisi vähän mukavampi keli siellä rannassa. Yöt sekä mä saan sen Airbnb vähän aikaisemmin 3. En mä muista mikä tää paikan nimi. Langavaats Höfdi ehkä. Tuolta tultiin tietä, eli Dettifoss jo tuolta. Huhhuh. Melkoinen näköala. Täältä löytyy vielä tämmönen Osbergi. Aikamoinen mesta tääkin. Tuollainen näköala tässä kanssa siellä vois käydä. Tässä oli joku jenkkityyppi, mikä oli Saksassa. Ei jutuille äsken. Tää on kyllä vähän typerää tietä ajaa tämmöstä suoraa asfalttitietä, mutta ei tämmöisellä kelillä niin. Ja sitten toiseksi, niin tää on niin painava tää pyörä nyt, että ei mulla mitään toivoakaan mennä ajaa silleen oikeesti noita FT:tä. Joku hiekkatiepätkä menee vielä. Mutta ei niinku mitään järkeä koittaa miettiä tämmöisellä kelillä.
urotekoja. Seuraavaksi mennään Húsavíkkiin. Toivottavasti siellä on Airbnb alkaa olla kohta valmis. Siinä alkaa näkyä vähän merta. Ja kello 1. Se oli 3 taisi olla check-in sinne Airbnb ja mä 2,5 minuutin päästä siellä Húsavíkissa, niin mä kerkeen käydä siinä sitten syödessä. Kakeleeksi aina. Miksi Húsavík? Niin jos olette kattonut sen Eurovision Song Contest -elokuva, missä Fire Saga Viltereillä ja sitten se naisnäyttelijä. Tää on niitten hometown Húsavík. Täältä löytyy Jaa Ding Dong baaria ja muuta siihen elokuvaan liittyvää. On täälläkin niinku periaatteessa ihan makeanäköiset maisemat merenrannassa. Vähän puhataan vaan tuolta merellistä. Ja joutuisesti matka etenee. Ja mä luulen, että mä pystyisin huomennakin tekemään sitten aika pitkänkin siirtymän, jos ei tän huonompi keli oo täällä. Tätä nää vähän miettii. Siinä on Setiklo Restaurant ja toi viereinen talo taitaa olla se Lars Erikssons kotitalo. Täällä oli mun mielestä se. Kyllä, siinä on Jaa Ding Dong. Onko se auki? Kyllä se taisi olla. Mikä täältä pääseekö täältä takaisin keskustaan? Kamatta taas pakattu, oltiin Airbnb:ssä yötä. Nyt on päivä numero 4 Islannissa. Edelleen sataa vettä, mutta nyt ajetaan, tai pyrkimys ajaa tänään pitkä siirtymä tonne länteen. Eka pysähdys varmaan tuossa 75 kilometrin päässä Akureyristankille. Tänään ajellaan kyllä ihan suoria teitä, että toivottavasti taas keli nyt paranee sitten tämän päivän aikana, jotta huomenna olisi vähän järkevämpää etsiä leiripaikkaa. Tänään on tosiaan, mä eilen keksin vielä, että mä otan tälle päivälle kanssa niin Airbnb löytyi tuolta aika hyvä paikka, että siitä on helppo lähteä sitten jatkaa sinne Westfjordselle, missä mulla on tarkoitus sitä pimennystäkin katsoa keskiviikkona. Ja nyt siellä näyttäisi siltä, että keli on huomisesta eteenpäin suotuisa myös tähän prätkäilyyn, niin tarkoitus on laittaa leiri pystyyn siellä sitten ainakin 2, ehkä jopa 3 päiväksi. Silleen, että, tai siis 3 päiväksi kyllä, koska keskiviikkona on se pimennys ja torstaina aikaisintaan sieltä mihinkään vittiin lähteä sitten uudestaan. Eli periaatteessa tuosta 4 päiväksi, en mä tiedä selikö ehkä sitä ajamista riittää niin paljon. Ja ottaa sitten siitä Westfjordsilta Reykjavikkiin päin, niin ehkä sitten johonkin väliin joku majoitus. Mutta palataan siihen myöhemmin. Tänään ajellaan
Joo. Toi punainen on tommonen sydämen muoto. Ei vituta läheskään yhtä paljon pysähtyy valoja. Katsotaan vaan, että onko meillä tarpeeksi polttoa. Reitsiä 151, sinne oli 128 kilosta. Kaipa se menee. Joo. Ja kyllä tässä nyt tässä rengastien varrella niitä huoltoasemia on, että jos se nyt ihan toivottavaa takaa. Paikalla tulee melkein jo lämmin, kun on nämä kaikki kamat päällä. Mutta mä ajattelin, että mä en tänään kyllä ota mitään riskejä, että pilustuttaa itse. Kiva kun annoitte tietä. Mut sit tässä on nää pari mitähän nää nyt tässä puuhasta. Joku tämmönen isitikka kokoontumisajo laivalla huomasin, että niillä oli jotain banderolleja kanssa. Täältä vetelee aikamoista karavaania. Ai vitsi, aurinko paistaa. Ja lämmin. Mahtavaa. Kohta käännytään tielle numero 60, joka vie sitten tonne Westfjordselle päin, ja sitten etsitään siitä bensa-asema, koska itse asiassa mulla alkaa olla bensa aika loppu. No on tossa 6. Eli tuolla on Olafsvik ja se niemen kärki. Suoraan edessä niin ollaan menossa Westfjords. Ja sitten takana päin, niin siellä on sitten Reykjavik. Pysähdy tässä vielä tämmösen paikallisen kahvilaan. Pikkupala kuivakakku ja kahvia, niin ei tarvii heti tuolla kohteessa. Tästä on 13 kilometriä. Joo, voi vitsi. Komeen näköinen mesta. Siellä pitäisi olla wifikin. Mulla olisi videoaineksia. Eiliseen asti on jo editoitu, tai no miten editoitu, palasteltu yhteen. Ja vois ehkä tältä päivältä vielä laittaa, koska siitä tulisi nyt semmonen aika hyvä kooste ehkä. Onko tää nyt, päästäänkö tää vaan ohi? Niin sen vois nyt periaatteessa, siellä pitäisi olla semmonen wifi, tai ainakin mainosti, että voimakas. Voi tietysti olla, että se on voimakas vaan kentältä ja uploadin nopeus on taas jotain niin aneemista, että
sillä ei tee mitään, mutta katsotaan jos saadaan aikaiseksi. Niin. Koska sitten huomisesta eteenpäin ollaan taas täällä Westfjordseilla. Nää on taas sitten ihan erinäköistä maisemaa ja toivottavasti huomenna aamupäivällä tai iltapäivällä, miten se nyt onkaan, niin saadaan leiri pystyyn ja se olisi prätkä kevennettyä, niin sitten olisi hyvät kelit huomenna ja tiistaina ja tuolla vähän jotain erikoisempiakin teitä. Joo, on vähän erinäköistä nyt kuin aamulla. Siis kyllä täällä edelleen semmonen viileä tuuli on, mutta tän kai nyt pystyy elämään. Varsinkin kun ei aja enää tuommoista motorivauhtia, tai motorivauhtia siis. Tuolla on 90 rajoitus ja mä nyt oon ajanut oikeastaan aika lailla rajoitusten mukaan, että ei oo ollut sinänsä mikään kiire. Toisaalta kun siitä yhtään kovempaa ajaa, niin toi ajo viimakin alkaa nousta ja sit se kylmyys vaan kertaantuu prätkällä. Eli en oo pitänyt kiirettä. Ei saata. Siihen on laittu kivikkoa. Tänään pitäisi muistaa myös laittaa ketjuihin vähän VD40. Muutenkin vähän tsekkailla prätkää, että tää on kondiksessa. Eipä tässä nyt ole mitään hirveätä rynkytystä missään vaiheessa ollutkaan. Tuskinhan siinä mitään. Renkaista voisi katsoa ilmanpaineet ja että koneessa on öljyä ja niin päin pois. Vaikea kieli. Siihen on vierinyt kivi. Tai se on laitettu se. Katsoo, että sitten tippuu kiviä. Tuo toiset puolet olisi mennyt se varmaan isompi tie, mutta tuo Airbnb isäntäni laittoi viestiä, että siellä saattaa olla jotain tietoja, että parempi ottaa tämä puoli. Ja täältä tulee taas nää sitikkamiehet. Tossa se on meininkiä. Jaha, nyt tulee jyrkkä lasku ilmeisesti. Toi on aivan hengitön tää saatanan tappi tässä. Heiluu miten sattuu. Pitäisikö jos sä koittais vähän... Mä tiedän mitä sinne laittais. Jos mä laitan VD40, niin se vaan pahentaa sitä niinkö. No, pitää koittaa tässä pyöritellä sitä. Se on muuten toi tuolla. Toi sininen talo mun mielestä.
Tää ei ollut pahin, tää oli 85 € yö. Mä en tiedä, siellä saattaa olla kyllä joku muukin, mutta pitäisi olla oma huone ainakin. Rekkua. Tämä. Kyllä. Niin oli hyvä ohje, oli, että mene takaovesta sisään. Muistaa laittaa oven takas kiinni, ettei lampaat tuu perässä. Kyllä täällä joku auto ainakin on. Ei mikään ihan pöllömän näköinen mesta tälleen yöpymiseksi. Kelikin vähän muuttui eilisestä. Pääsin hyvissä ajoin perille. Mä pääsin tuolla peseen pyykit. Tässä oli yksi saksalainen nainen kans majoittuneena. Ja häneltä saa muuten semmosia neuvoja, että nyt pitääkin katsoa tarkkaan se, että mihin tuossa huomenna menee sitä majapaikkaa pystyttämään, koska siellä Melaneesissa, mihin mä olin alun perin aikonut mennä, niin siellä onkin nyt sitten keskiviikolle laitettu niitä teitä yksisuuntaiseksi. Eli mikäli mä menen sinne mihin ajattelinkin, niin sitten se tarkoittaa sitä, että mun pitäisi keskiviikkona heti aamusta mennä tosi aikaisin prätkälle sinne Latran Bjarkiin katsoa sitä pimennystä. Ja sitten toisaalta pääsisi vasta sen jälkeen sitten tosi myöhään varmaan takas. Pitää nyt vähän zoomailla tossa, että jos ottaisikin jonkun semmosen mestan, mistä sen näkisi vaikka suoraan siitä leirintäalueelta. Ja voihan mä käydä siellä Latranpään järkissä vaikka sitten erikseen muutenkin kattelemassa vaan meininkejä ja niitä lintuja. Mut joo, nyt pyykit ja sit varmaan vähän jotain videoeditointihommia.